Eurooppalaisella eläintarhojen kattojärjestöllä EAZalla on tärkeä rooli monien lajien suojelussa. Metsäpeura on ollut ESP-laji sieltä 90-luvun alusta, eli se oli kantakirjanpitoa, ja nyt tänä keväänä siirtyi uudeksi EEP-lajiksi. Itse kiinnostuin metsäpeurakoordinaattorin hommasta, kun tiesin, että nykyinen koordinaattori on kohta eläkeiässä ja on ollut vuosia mukana metsäpeurojen luontoonpalautushankkeessa, ja se on mulle tärkeä laji, kun se on tämä meidän suomalainen alkuperäinen peura. Ja erityisesti halusin lajikoordinaattoriksi, koska se on luonnonsuojelun ja eläintarhatyön ydintyötä. Tällä hetkellä metsäpeuroja pitäviä eläintarhoja on 26 kappaletta. Lajin koordinaattori antaa vuosittain siirtosuositukset, joissa on mukana lisääntymissuositukset. Ja näitä kun mietitään, niin pitää laskea geneettisesti sopivuudet, eli ettei ihan lähisukulaiset lisänny keskenään, mutta pitää myös ottaa huomioon esimerkiksi nämä maantieteelliset etäisyydet, eli onko mitenkä helppoa tai kallista siirtää yksilöitä toiseen paikkaan. Ja voi olla myös maakohtaisia rajoituksia, voi olla joku tietty eläintauti, joka sitten tietyllä ajanhetkellä rajoittaa sitä siirtoa, tai sitten esimerkiksi EUn ulkopuolelta siirto EUn alueelle, varsinkin märehtiöillä voi olla haastavaa. EAZan nimeävät EEP-koordinaattorit tekee paljon yhteistyötä myös muiden eläintarhajärjestöjen koordinaattorien kanssa, eli Amerikassa on esimerkiksi omat tällaiset SSP, Species Survival Program-koordinaattorit, ja tehdään yhteistyötä heidän kanssaan, että saadaan sitten aina uutta verta eri populaatioihin, ihan tässä Atlantin yli tai jopa tonne vaikka Australiankin puolelle. Lajikoordinaattori osallistuu myös luontoonpalautusohjelmiin, eli auttaa vähän miettimään, että kun totuustarhoihin siirretään yksilöitä, niin ketkä sinne siirtyy, ja tuetaan myös sitä luonnonkannan geneettistä monimuotoisuutta, että mietitään, että ketä sinne sieltä eläintarhoista siirretään. Jotta me saadaan eläintarhakanta pysymään terveenä ja geneettisesti monimuotoisena, niin silloin on tämmöinen tavoitepopulaatio. Eli se on ihan tämmöinen laskennallinen määrä, kuinka monta yksilöä pitää olla, että se kanta pysyy hyvänä ja geneettisesti terveenä. Ja totta kai kun eläimiä kuolee, niin pitää myös miettiä, että se syntyvien määrä riittää korvaamaan niiden yksilöiden määrän. Ja sitten jos me ollaan onnekkaita, saadaan uusi eläintarha, joka on kiinnostunut vaikka metsäpeuraa pitämään, niin saadaan sinne sitten siirrettyä yksilöitä. Ja tässä on myös mukana varsinkin Suomessa luontoonpalautusohjelma, eli tällä hetkellä kaikki meillä Korkeasaaressa, Ranualla tai Ähtärissä, niin kaikki syntyneet metsäpeurat osallistuu luontoonpalautusohjelmaan. Tarhakannan suunnittelussa on apuna erilaisia työkaluja. Eli EAZalla on käytössä RCP, Regional Collection Plan, joka tarkoittaa, että EAZan alueella mietitään sitä lajistokokonaisuutta. Se yleensä tehdään tagien avulla, eli Taxon Advisory Group, joka on tämmöinen taksoneista koostuva, eli eläinlajeista, jotka on sukua toisille, niistä koostuva työryhmä. Eli esimerkiksi peuroille on oma Regional Collection Plan. Ja tähän vielä liittyy sitten nämä EEP, eli EAZan Exitu-ohjelma, joka tarkoittaa sitten tarhoissa tapahtuvaa eläintenpitoa. In situ on se luonnossa oleva eläinkanta. Ja tähän vielä liittyy sitten lajistokohtainen Long-Term Management Plan, joka on sen tietyn lajin pitkän ajan suunnitelma. Eli näitä kaikkia yhdessä pohditaan, kun mietitään tarhakantaa. Kun työskennellään eläinten kanssa, niin moni asia voi mennä pieleen eikä juurikaan suunnitelmien mukaisesti. Eli kun suunnitellaan lisääntymistä, niin tehdään ne siirtosuositukset, ja sitten kun se eläin menee sinne laumaan uuteen tarhaan, niin se ei välttämättä tule toimeen siellä niiden yksilöiden kanssa, tai jos on uros ja naaras kahdestaan, niin ei välttämättä kemiat kohtaa, jolloin ei välttämättä sitten synny toivottua jälkeläisiä. Lisääntymistä välillä voidaan rajoittaa sen takia, että kaikille syntyville yksilöille ei ole uutta tarhapaikkaa, ja erityisesti kun on tällaisia lajeja, joissa on yksi johtava uros ja monta naarasta, niin meillä ei ole tarhapaikkoja kaikille uroksille, kun yleensä syntyvistä jälkeläisistä noin puolet on kumminkin uroksia. Ja sitten voidaan pitää tällaisia poikamiestarhoja, jolloin sitten saadaan siirrettyä näitä uroksia sinne. Ja luonnossakin esimerkiksi metsäpeurat, niin nämä nuoret pojat on tällaisissa poikamiesporukoissa siellä isomman lauman liepeillä pyörimässä, kun ne sitten kasvavat ja sitten ajan myötä haastavat sitä johtavaa urosta, että pääsisivät sinne lauman johtoon ja lisääntymään itse.
Työn vasta alussa, eli ihan viime kuussa sain tämän koordinaattorin pestin ja nyt 2 viikon päästä osallistun kurssille. Saan sieltä apuja esim. Näiden kaikkien geneettisten laskentaohjelmien käyttöön. Ja nyt on ollut jo aika mielenkiintoista, kun olen saanut viestejä eri metsäpeuraa pitäviltä tarhoilta, että mitenkä heillä menee, ketä sinne on syntynyt kesän aikana. Ja erityisen mielenkiintoista on ollut venäjänkieliset viestit, joita Google-kääntäjän avulla olen sitten kääntänyt. Että toivottavasti kääntäjä on kääntänyt viestit oikein. Tervetuloa Eläinten saarelle. Korkeasaari.